No moro! Tämä olisi tämmöinen video. Eli tämä olisi tämmöinen videosarja, muutama osainen, suunnanvaihtokytkennästä. Ja kaikki lähtee liikkeelle siitä, että tässä käymme läpi ensiksi tämän piirikaavion aika yksityiskohtaisesti, että mitä nämä kaikki numerot tämä tarkoitti ja nämä piirrosmerkit ja niin poispäin. Ja siellä kanavallaan oli jo monet videot piirikaavioista on siellä, että mitä ne ylipäänsä tarkoittaa, mutta lyhyt kertaus tässä, että tässä on tämä niinku päävirtapiiri täällä, että se mikä niinku laittaa päälle jonkun asian, että tässä nähdään näin, että toi, täällä on kolme vaihetta, nolla ja maa, sitten tässä on sulake tuossa ja kontaktoreet tässä, lämpörelle ja täällä on moottori. Ja sitten tämä tällä puolella oleva juttu, on toi ohjausvirtapiiri, se on tässä. Ja semmoinen yksi video oli muuten olemassa jo, missä oli tämä sama, tai ainakin melkein sama, niin siinä oli ainoastaan nämä, että K1 ja K2 täällä, mutta ei ollut mitään numeroita täällä, mitä nämäkin tässä tarkoittaa. Ja tämä selviää nyt. No, mä zoomaan nyt tähän päivirtapiirin puolelle tässä, ja tosiaan semmoinen homma, täällä L1, 2, 3, 0 ja maa, niin ne tässä sitten tuo sen sähkön tää sulakkeelle, täällä näin, ja sitten tästä mennään eteenpäin näin, niin tässä kohtaa lähtee sitten jo kaapeli sitten siihen vieressä olevaan semmoisen kytkätä koteloon, missä on ne kontaktorit ja muut laitteet siellä. Ja sehän oli näin, että jos oli kysymys kolmivaihemoottorista, ja se pyörimissuunta halutaan vaihtaa, niin vaihtamalla mitkä tahansa kaksi vaihetta keskenään, niin pyörimissuunta sitten aina vaihtuu. No, sitten tässä on näin, että jos tämä K1 tässä on vetäneenä näin tossa, niin sitten tässä pääsee ykkönen, kakkonen, kolmonen pääsee läpi näin. Okei, okay. Moottori pyörii vaikka sitä vastapäivään tuolla näin. Ja sitten toisaalta, että jos tämä sitten K1 tässä aukeaa ja K2 vetää, niin nähdään semmoinen homma, että tänne yläpuolelle tulee niin kuin samat vaiheet. Tässä on L1, 2, 3. Ja sitten kun tämä vetää tästä näin, niin tässä tuossa kohtaa tulee se vaiheiden vaihto. Eli tuossa tämä meneekin tuossa sitten L2, kun se oli L1. Ja sitten tuossa toinen tuossa menee sitten L1. Kun tässä oli L2, että tässä vaihtuu L1 ja 2 sitten päittäin. Ja sitten jos mennään eteenpäin näin, niin sitten sen K1 suoraan näihin liittimiin täällä on kytkettävissä sitten tässä lämpörelle. Ja sen idea oli se, että jos tämä moottori sitten tässä hirttää kiinni tai tulee joku muu vika, että se ottaa liikaa virtaa, niin tämä se havaitsee sen ja laittaa tuossa sitten jännitteet pois. Ja moottori sammuu. Ja sitten tässä näin, että otan tähän tämmöisen näin, niin se nähdään niin kuin tossa. Että täällä on L1, 2, 3, tuolla on 1, 3, 5, liittimet tuolla. Täällä 2, 4, 6 on näin. Ei ne välttämättä ole tossa aina niin kuin ihan samat numerot, mutta idea on se, että tossa L1, 2, 3, ja tässä on tämmöinen juttu. Tossa on 13, NO, 14, NO. Ja se oli se, että se oli normaali open. Että tämäkin on periaatteessa vähän samanlainen kuin tässä tämä ja toi. Mutta mä otin joskus auki tämmöisen kontaktorin, niin tämäkin on periaatteessa tämmöinen apukosketin täällä. Että se tarkoitus ei ole laittaa tämän läpi mitä älyttömiä virtoja. Että se välttämättä se rakenne ei sitä kestä. Mutta idea on tässä semmoinen. Ja sitten tuo lämpörelle on tässä tämmöinen esimerkiksi, että tämä sopii siis nyt tämän äskeisen kontaktorin tuolla, että toi menee sinne liittimen 2, tuosta näin näkyy tuolla, tässä on 2, 4, 6, tämä menee tuon 2, 4, 6 täällä. Sitten tuossa, että tässä olisi tämmöinen asteikko riippuen siitä, että mikä virta-alueen kyseessä olisi tuossa sitten näin, niin tuosta laittaa ruuvarilla vaikka tuohon jonnekin näin, ja siellä on joku 2 amperi tai 6, joku vaan. Ja sitten tässä nähdään vielä semmoinenkin homma, että tässä on näin, että tuo näkee 95, 96 tuossa,
on siis normaali closed, näkyy tossa, on näin. Sitten täällä 97, 98, mikä on tossa, niin se on normaali open. Ja se oli näin, että sitten näin tässä käytetään sitten näin, että katkaisema se koko homman virtapiiri, jos se ylivirta sitten tulee, olisi näin. Tämä puoli itse asiassa on näin siellä. Ja sitten se, että tämä normaali open, ja sitten kun tulee se vika, niin tämä silloin menee kiinni, tosta tonne, niin sillä pystyy vaikka laittaa jonkun lampun päälle, että on vika tai moottori on pysähtynyt, joku tämmöinen. Okei. Okay. No, semmoinen tosiasia on olemassa, että nämä kaksi kontaktoria, K1, K2, ne eivät voi olla päällä samaa aikaa. Ei tietenkään, koska jos tämä K1 on päällä ja samaa aikaa menee K2 päälle, tulee oikosulku just tässä L1 ja 2 välillä täällä, niin ei ole. Ja sen takia tässä muun muassa on täällä se ohjausvirtapiiri sitten tässä tehty sitä varten, että ne sitten eivät mene samaan aikaan päälle. Ja paljon muuta. Noin, sitten tässä lähden katsomaan täällä ja mulla on tässä nyt tämmönen näin tuolla. Tässä on L1 ja F1, mikä on tässä, niin tää voi olla tässä joku vaan. Niin se on mulla nyt näin, että kun ne keskus, mikä mulla siellä aina oli, tämä sama keskus, niin siellä oli näin, että se eka yksittäinen sulake, mikä siellä oli, oli ohjaussulake, vikavirtaamaton siis, niin se on mulla tämä. Ja siitä tulee sitten tässä, toi vaihe tulee tänne, näin. Ja tässä kohtaa ollaan, siis tämä on keskuksen puoli, tässä kohtaa oikeastaan näin. Sitten lähtee kaapelilla menemään tonne vaihe 0 maa, siihen kytkentäkoteloon, mikä siellä on. Ja tuosta lähdetään liikkeelle näin, että riviliittimen numero, se on tossa, se on tämä 8, mikä tässä on. Niin sieltä tuolla se vaihe semmoisen riviliittimeen, mikä numero on 8. Okei. Okay. Ja se voisi kyllä tuoda suoraan täältä periaatteessa näin, että toi vaihe tulisi suoraan sen lämpöreinen liittimen 95. Mutta se monesti on kyllä näin, että joku tämmöinen kytkentä kotelta koppa, mikä meillä siellä on, niin sisään tulevat kaapelit tuodaan aina jonnekin riviliittimiin. Ja sitten siitä viedään eteenpäin kytkentään tai laitteelle, mikä sitä siellä onkaan. Ja tässä sitten näin, että siitä tulee sitten näin, että se pysyvä sähkö menee tuohon lämpöreilleen liittimen 95 ja 97. Ja nyt tämä oli se normaali closed puoli, mikä siinä sitten oli. Ja että et jos se menee pois päältä, eli siis lämpöreille toimii, niin kaikki täällä olevat hommat sammuu ja moottorista myös sammuu. Se on niin kuin näin. Ja sitten tuossa liittimestä 96 menee sitten riviliittimeen numero 1, mikä on tossa, on näin, tuolla. Okei. Okay. Noin. Ja sitten tossa on näin, että mulla on tästä tämmönen paniikkotelo, sähkönumero toi. Tämä on semmonen utun toimittama, missä on 6 painike vasemmalle ja oikealle tämmönen pieni kotelo. Ja tämä ei ole sitten taas siellä samassa kohtaa, missä on nämä muut releet sun muut, vaan tämäkin on siinä vähän niin kuin sen keskuksen ja tämän kytkentäkopan välissä. Joka puolestaan on tämän näköinen tuolla. Tämä painike on toi. Sitten tässä vasemmalle se on toi, oikealle on tämä. Ja tämä sisältää periaatteessa kaikki nämä kamat täällä. Eli periaatteessa näin, että tuossa riviliittimestä 1 ja vielä 2, 3, 4, niin pitää ottaa sitten kaapeli, missä on 4 johtoa. Ja siitä näin, että riviliittimestä 1 menee tuon 6-painikkeen liittimeen 1 johto. Okei. Okay. Eli riviliittimestä 2 menee se vasemman puolen painikkeeseen 4. Sitten 3:sta menee tämmöiseen kohtaan, missä menee sen vasemman painikkeen 3 ja 7, 2. Sitten tässä riviliittimestä 4 on sen oikean puolen painikkeen liittimen 4. On näin.
Niin tässä kohtaa me ajatellaan, että tässä on mitä kaikkea hauskaa niin jo tehty, se menee vähän niin kuin sekaisin. Mutta idea on se, että tällä pitää pistää sitten päälle ja pois se moottori tai laittaa seis. No sitten, nyt tässä tämä seispainikkeen liittimessä 2 ja 3, niin tästä tulee piuha niin kuin tämän kytkentäkopan sisällä, niin kuin tuolta tänne, periaatteessa semmoinen pikku johdonpätkä, mikä se sitten on. Sekä toinen on sitten tästä oikealle painikkeen 3:sta, mikä menee tänne, on näin. Että se on tästä tämmöinen vaakaveto nyt tänne, mutta se on tässä kopan sisällä, se menee siellä sitten vain jollakin tavalla. Noin. Ja sitten tuossa riviliittimestä sitten 2 lähtee myöskin vähän niin kuin toiseen suuntaan. Niin lähtee sitten K2, siis tämän kontaktorin päälle pistävän apukoskettimen liittimen 1. Ja minkä näköinen tämä olikaan? No, se on puolestaan tämän näköinen. Tästäkin oma video on sitten siellä jo. Että tässä lukee näin, että tämä on normaali open tuolla. Ja periaatteessa näin, että sit tässä on näin, että olisi tuossa apukosketin K1 normaali open tuolla 3 ja 4 tuossa. Ja tämä on niinku laitettavissa sen K1 päälle omalla tavallaan tuossa. Eli silloin kun tämä vetää, sitten tämäkin tässä vetää tuolla. Homman nimi on semmoinen. Eli periaatteessa tässä näin, että tässä piirrosmerkissä mulla on tuossa sulkeutuva sekä avautuva kosketin, mutta mulla siinä oikeassa kontaktissa ei ole niitä siinä 5, vaan siinä oli 4. Ja tässä tarvitsee vielä niitä enemmän, niin pitää käyttää näitä apukoskettimiasta siellä. Noin, sitten tästä mennään eteenpäin. Ja sen äskeisen apukoskettimen liittimestä 2 menee sitten tuossa johto sen K1 liittimen A1, mikä on niinku täällä omalla tavallaan tässä. Se on tuolla. Tuossa tonne. Ja sitten siitä A2 lähtee tuossa nollajohto periaatteessa tuolla riviliittimen 9, mikä on sitten siinä semmoinen, siinä on 5 kappaletta putkeen niitä riviliittimiä, kaikki on siinä niin kuin nollia. Että kun niitä ei voi laittaa kaikkia saman liittimen alle, ei ne mahdu sinne, pitää olla tuossa sitten kaikille oma. No semmoiseen menee kyllä useampi, ehkäpä, no joo, 2 menee ainakin, mutta ei mene kyllä 3. Tai menee, mutta ei se idea se. Mä pitää käyttää sitten tässä riviliittimiä. Okei, sitten tuossa riviliittimestä 3 lähtee näin. Sitten lähtee johto K1 liittimeen 13, mikä oli tuolla. Se on täällä sekä tässä. Ja 14 lähtee myöskin tuossa K1 liittimeen A1. On näin. Sitten tuossa, nyt tässä nähdään näin, että tuohon riviliittimeen tulee 2 johtoa niin kuin samaan. Ja siitä menee sitten K2 täällä, tuossa, siihen liittimeen 13, ja 14 lähtee tonne K2 liittimen A1, olisi tässä. Ja riviliittimessä 4 menee K1, siis K1 päällä olevan apukoskettimeen, joka on avautuva liittimen 1, ja 2 menee tonne K2 A1, ja A2 menee 0. Eli periaatteessa tämä paketti tässä, tämä juttu täällä, niin tämä estää sen, että nämä 2 tässä eivät voi olla päällä samaan aikaan. Eli periaatteessa näin. Eli jos tästä nyt sitten painaa nyt sitten päälle tämän tästä, niin täältä pääsee sähkö, täältä pääsee menemään näin, ton läpi, tää on tässä kiinni painettuna, tosta pääsee läpi menemään näin, toi, tuolta. Ja tuossa K1 vetää, ja samalla tulee myöskin sitten tästä tämä juttu, eli toi, näin, niin tässä on pitopiiri. Eli jos toi veti, niin tämä menee myös kiinni, niin se pitää se sitten päällä. No jos tämä veti, niin tämä tässä sitten aukesi, toi, näin. Että sinne ei pääse sitten mistään niin kuin menemään periaatteessa sähköä mitenkään tänne. Ja samaa myös toisinpäin. Eli jos sitten tästä, nyt tämä on tässä auki, täältä lähtee menemään näin, joku painaa tässä oikealle painiketta, tämä on tässä kiinni,
tuossa pääsee menemään näin läpi, K2 tuossa vetää näin, ja se pääsee menemään tota kautta se pitopiiri näin tuolta, ja samalla sitten tuossa tämä tässä aukeaa, niin ei pääse menemään tuossa sitten tänne sähköä. Ja tässä on myös totta kai semmoinenkin ominaisuus, että jos nyt tässä samaa aikaa painaisi sitten ton vasemmalle olevan päälle, eli silloin tämäkin on tässä auki, tämä olisi tässä auki, näin, niin jos tuosta painaa samaan aikaan silloin, niin tänne ei mene mikään, ei se pääse menemään läpi. Eli jos tämmöistä ei olisi tässä, niin sitten olisi tuossa samaan aikaan taas kontaktorit päällä ja tulisi ongelmia, eli oikeusluku siis. Noin, ja sitten tässä vielä, eli tässä mulla tässä hommassa on merkkilamppaa 3 kappaletta, eli silloin kun se moottori pyörii vasemmalle päin, tai joku hihna, tai joku vaan tuossa pyörii näin, niin silloin kun se K1 tässä on vetäneenä, niin nämä on sitten sen sulkeutuva kosketin, mikä on sen kontaktorin päällä, joka oli muuten nimenomaan tämä malli, normaali open, tuossa. Niin tuossa nähdään näin, niin tähän tulee tuossa johto, tonne, taas lähtee menemään tuolta, olisi näin. Joka laittaa päälle pikku merkkilampu, mikä on täällä. Ja siitä tulee sitten myös 0. Ja nämä tässä ovat sitten sen niin kuin tämän kytkentäkopasin kannessa. Eli periaatteessa tässä tosta liittimestä 4, niin siitä pitää ottaa semmoista johtoa kuin MQEM, eli M-kemi, mikä on semmoista tosi monisäikeistä johtoa, koska jos tarvitsee ottaa se kansi auki tai ottaa muuta, niin se sieltä joustavasti sitten niin kuin sit aukeaa. Että se ei idea... Ja se idea ei ole se, että siihen tulisi ML-johtoa, eli semmoista yksisäikeistä. Se niin kuin toimii, mutta jos tarpeeksi semmoista alkaisee, niin ei ne kestä sitä ne yksisäikeistä johdot. Ja tuossa sitten tämä toinen puoli, eli oikealle päin, toi menee kiinni. Sitten tästä tämä tuossa syttyy, oikealle päin menee sitten näin, ja homma niin kuin toimii sitten siinä. Ja sitten se, että jos on tullut joku häiriö tuossa, eli toi lämpörille, sitten laukeaa siinä, silloin tämä menee kiinni, niin käy sitten näin, että tuosta pääsee menemään sitten periaatteessa täältä kautta. Sitten tämä menee kiinni, tämä tässä on auennut, moottori on pysähtynyt ja täältä pääsee menemään sitten jännite tuohon. Ja tuon häiriövalosta palaa, että kone on pysähtynyt, joku häikkä ja pitää mennä tutkimaan tässä semmoista. Ja homma toimii tässä näin. Että tämä tässä sitten on havainnut sen vian tai ylivirran tässä tapauksessa, niin sitten tuossa pitää painaa tästä sisälle päin toi, sitten se niin kuin siinä resetoituu ja taas homma niin kuin sitten siinä toimii. Näin, tämä oli sitä piirikaavio sitten tässä ja mä teen sen varmaankin sitten näin, että mä teen sen vähän niin kuin paloittain. Että ensin mä pistän vaikka tämän täällä oman videona ja sitten tämän painekotelon omana videona ja nämä muut tässä. Et lopputuloksena olisi semmoinen, että sitten tuossa painaa tästä, niin moottori menee vasemmalle ja tuossa sitten oikealle. Ja sitten tutkitaan sitä, että jos lämpörillä aukeaa, niin mitä sitten käy ja niin poispäin. Moro!